Sä olet ollut Tavastialla myös töissä. Joo, kyllä. Kyllä, mä olin niin kuin toinen ohjelmapäällikkö. Ja siinä oli niin kuin muutama vuosi toimintaa ollut jo siihen mennessä, kun mä sitten tulin. Jollain tavalla Tavastia oli jo ehkä vakiinnuttanut semmoisena ehkä kaupungin keskeisenä rockpaikkana 70-luvun alussa. Minkälaisia kiinnityksiä sä tänne värväsit? No tietenkin sen ajan kummimpia nimiä. Hurrikaanes oli silloin todella lyömässä itseään läpi. Se on ehkä jäänyt ihan semmoisena todella päällimmäisenä mieleen, että silloin Remulla ja kumppaneilla on yllättäminen lujaa. Mutta eittämättä olet varmasti myös esiintynyt tuossa lavalla. No joo, sitäkin on tullut tehtyä. Ja muusikkona on tullut oltua myöskin monenlaisen kokoonpanon kanssa silloin 70-luvun alussa. No tavallaan sen yksi semmoinen Hurrikaanesen esikokoonpano oli Kalevala-yhtye. Ja myöhemmin sitten näiden vuosikymmenien aikana on tullut erilaisissa kokoonpanoissa pyörittyä tuolla lavalla. Tuttu paikka. Vieläkö on joku erityinen fiilis tulla nimenomaan Tavastialle vai poikkeako se muista keikkapaikoista? No kyllähän tämä on ihan ainutlaatuinen paikka. Jos nyt ajatellaan, mä äsken mietin tuossa, että tämä voi olla niin kuin jopa niin kuin rockkulttuurin sisällä maailmanlaajuisesti aika ainutlaatuinen. 40 vuotta, missä on muualla yhtä edelleenkin hyvin aktiivinen niin kuin klubi toiminnassa. Mulla ei ainakaan itsellä tule heti mieleen. Tämä on siinä mielessä, kun ehkä tämä suojellaan kohta. Ehkä täällä kaikki paikat ei saa koskea enää, että sillä tavalla. Tämä on mielenkiintoinen, mutta edelleenkin tämä on hyvin, hyvin toimiva ja aktiivinen ja haastava. Ja myöskin niin kuin meikäläisen tämmöinen vanhan liiton mies niin tulee tänne mielellään. Tuleeko sinulle näin äkkiseltään mieleen jotain Tavastiaan liittyvää sattumusta, tapahtumaa, joka liittyy sun elämän historiassa nimenomaan Tavastiaan? No kyllähän niitä tulee aika paljonkin. Mutta ehkä tässä nyt ei ehditä ihan niitä kaikkia, eikä kannatakaan käydä läpi. Ja sitä paitsi kyllä suomalainen rockkirjallisuus aika paljon jo kertoo tästä paikasta. Kyllä kaikki keskeiset, kuitenkin täällä esiintyneet bändit, kovimmat nimet, niin kyllä niillä on kerrottavaa tästä ja on ollut kerrottavaa. Ja samoin kun menee tuonne takahuoneeseen katsomaan niitä seiniä, mitä kaikkea siellä on, niin se on jo suojelukohde siis mun mielestä nyt. Hyvä. Kiitos, Tari. Kiitos paljon.